No niin, morjesta vaan kaikille, eli Joketsi tässä taas tällä kertaa, ja anteeksi jos kuulostaa jotenkin hassulta, mutta siis minulla on kurkku kipeä, niin minä syön tässä samalla strepsilissiä, että minä pystyn puhumaan, koska minä yritin tehdä kommentaria aikaisemminkin, ja minulla on niinku, miten sen oikein sanoisi, niinku kurkku kipeä semmoinen, että nieleminen koskee, että onhan tämä vähän hankala, en tiedä pystyisikö minä kauan puhumaan, mutta toivottavasti pystyn, mutta joo, minun vaivat ja tuskat ei nyt kuulu millään tavalla tähän videoon, anteeksi siitä. Mutta joo, mitä teille kuuluu? Minulle kuuluu, no, ihan hyvää, kai. Sanotaan ihan hyvää, ja miten tuo Scotti nyt ei oikein lähtenyt minun perään, sitä minä en tiedä. Mutta hei, joo, tämä ei ole live-kommentari, vaan jälkiselostus, ja tässä on videotaustalla, minä en puhu parista asiasta tässä. Tässä on videotaustalla Spaista, ja minä pelaan mapissa, onko tämä joku, mikä tämä on? Kot... Lakeside? Ei, en rupea veikkaamaan, koska minulla ei tosiaan mitään haju. Mutta hyvä mappi minun mielestä, ettei siinä mitään. Mutta joo, eli minä ajattelin jutella. Itse asiassa, onko teille ikinä käynyt semmoinen, tiettekö te niinku, no minulla on mehu tässä näin nyt tietokoneen äärellä. Tai no, just nyt on teetä, mutta vähän aikaa sitten oli mehua. Niin onko teille ikinä käynyt semmoinen, että kun minulla ei ole ikin kaatunut mitään näppikselle, niinku. No minun tietysti vähän jotain lorahdinta, ei se nyt haittaa paljon. Mutta siis, että niinku, ei ole ikinä semmoinen kunnolla niinku, mitenkään, että näppis olisi tyyli hajonnut tai mitään. Että ei ole mitään niin suurta kuitenkaan käynyt. Niin, nyt minä sitten mietin, että älkää huoli, kun minun näppis toimii, ei ole rikki. Mutta siis, minä join äsken mehua, niin minä sitten niinku, ajattelin, kun minä kaadoin mehua lasiin ja semmoinen ihan normisti, niin kuin aina. Niin kuin, en minä pitänyt itteni mitenkään erilaisena tällä kertaa. Mutta et, minä niinku kaadoin mehua ja sitten minä niinku ahattelin päässäni niinku just sen takia, koska minulla ei ole ikinä kaatunut sitä mehua mitenkään kunnolla näppiksen päälle. Niin minä ajattelin päässä, että no nytpä tietenkin sitä sit kaatuu sille näppikselle. Niin, sit just kun miettii tolla lailla, niinku sit kun tuo ajatus tulee päähän, niin sit se tietenkin kaatuu. Se on joku karma juttu, en minä tiedä. Minä sanoin karma, siis ei karvaa. Piti nyt ihan varmuuden vuoksi vielä klärätä jollekin, jos joku kuuli väärin. Eli karma, ei karva. Joo. Eli nyt kun minä sanoin, että se kaatuu, niin sitten se tietenkin kaatui, joka on kusista. Niinku, et ei, siis ei sitä mitenkään semmoinen kunnolla kaatunut, vähän lorahti vaan, mutta niinku aina kun, tuo pätee niinku muissakin jutussa, ei se ole vaan niinku näppikseen ja mehun suhteen, vaan ihan muissakin asioissa. Et sit kun sitä ajattelet, no niin, nyt sieltä tulee tuomake niinku nurkan takaa, niin sit sieltä se tulee sieltä. Just sen takia, koska sä ajattelet niin, jos sä et ois ajatellut, niin todennäköisesti se ei olisi tullut. Se vaan on niin jostain syystä. Se on sinänsä ärsyttävä juttu minun mielestä, niinku, että miksi pitää olla näin? Mutta joo, hei. Mitäs kaikkea kivaa meidän kertoa teille? Anteeksi nyt näistä äänestä, kun minä nuolen tätä pastillia. Sattuu kurkkuun, niin kuin minä sanoin, ei vaan voi mitään. Ja minä haluan tehdä videon. Nimittäin E3 on nyt... Onko se loppu? En tiedä, onko se loppu. Ei se ole loppunut vissiin. Nyt kun minä kuvaan tätä, niin se... Vielä kun minä kuvaan tätä nyt, niin se ei ole vissiin vielä loppu. Niin siinä on tapahtunut ihan hirveästi siinä E3. Niin kuin... Hirveästi uusia pelejä. Mie en tiedä seuraavaksi niin kuin teistä kovin moni. Tuommoisia tapahtumia, kun näitä niin kuin koneja, mitä niitä on, Videocon, Comic-Con ja kaikki tämmöisiä tapahtumia yleisiä, mitä on USA:ssa. Ja just esim. E3 ja PAX Eastit ja kaikki tommoset. Niin kuin, mie vaan tykkään seurata niitä jostain syystä. Mutta E3 on tosi hieno siinä mielessä, että E3 keskittyy niin kuin aika paljon peleihin. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin siis kauheasti uusia pelejä on julkaistu E3:ssa ja niinku tullut kaikki uusia pelikonsolit, Xbox One, PS4. Mä puhun niistä vähän tarkemmin ihan kohta. Ja etupäässähän pelejä, mitä mie tiedän. YouTube ainakin, niinku, jos joku käyttää YouTubea aktiivisesti, niin siis YouTube-fiidi E3:n aikana pitäisi olla ihan hullun täynnä niistä uusista peleistä. Niinku ihan snaagilisti niitä trailereita, voisi sanoa. Niitä vaan tulee niin saakelisti. Mutta me puhun gameplaystä vielä sen verran. Itse asiassa pitää palata tähän. Eli Spylla pelataan, ja mulla on ihan default-setti, koska minä vaan tykkään siitä. Minä en tykkää käyttää Deathringeria sen takia, koska sitä overrabusotaan minun mielestä. Ihan jokaisella Spylla on Deathringer. Ja sen takia minä on tämmönen
vähän erilainen hipsteri, niin mien halua käyttää Dead Ringeria ihan vaan sen takia. Mutta tota, niin, ja tää gameplay on semmonen, että tuo eka erä, niin kun näette topscoreja voitettiin, niin se oli semmonen wow, ja tämä meni tosi hieno. Tää toinen erä, tää ei mene niin hieno, niin kuin upeasti, tässä ei ole niin paljon niin sanotusti actionia. Mutta tota, tässä käy pari semmoista hauskaa kohtaa yhden demomenin kanssa, ja sitten minulla käy yhden medikin kanssa aika hassu juttu, niin sen takia minä halusin pistää tähän niin kuin just tän erään kuitenkin, vaikka tää ei ole gameplay tää enää niin ihmeellinen. Mut tää oli minun mielestä aika hassu erä, ja niin, miehän puhun tähän päälle nyt kaikista asiasta, niin joo, kattokaa tai kuunnelkaa ihan miten vaan. Mutta tota, niin, eli E3:ssa uusia pelejä, minä olen tosi niin kuin innoissani varsinkin, minä en tiedä, no onhan siis Star Wars Battlefront 3 julkaistiin E3:ssa. Se on niinku aivan snaagelin iso juttu miulle. Koska en mä tiedä, no siis Battlefront 2. Jokainen kunnon pelaaja pitäisi tietää se peli Battlefront 2. Jokaisen kunnon pelaaja on pelannut sitä. Jokainen kunnon pelaaja on pelannut Battlefront 2. Jos te kutsutte ittenne pelaajiksi, ette ole pelannut Battlefront 2, niin te pitäisi mennä nurkkaan häpeämään. Vaipat päällä, oikeesti. Ja sit potta päähän. Sitten on hyvä. Lähettäkää vielä kuvaa minulle Twitterissä, niin hyvin menee. Ootan innolla nyt, jos joku oikeasti lähettää näin. Niin tota... siis Star Wars Battlefront 2, se on niinku... Se oli aikanaan niin iso juttu. Se oli niin iso juttu oikeasti. Ja nyt kun tämä Battlefront 3, se on DICEin tekijöiltä tulee olemaan. Se tulee olemaan todennäköisesti sen takia, koska se on DICEin tekijöiltä, niin samantapainen kuin Battlefield. Niin tota, mut mie toivon, että niistä ei tuu kuitenkaan ihan samanlaisia, koska eihän se oo, ne ei oo samaa franchisea, niin miksi niitä pitäisi olla ihan samanlaisia. Mut ei ne tietenkään oo, koska Star Wars Battlefrontissa se Star Wars, siinä tulee olemaan tietenkin aseitten tilalla lasereita ja lasereiden tilalla, no joo, en mieti. Mut siis, että aseitten tilalla lasereita, laserit on aina parhaita. Niin tota, se on yksi peli, josta me on aika innoissani, ja siis onhan siellä muitakin uusin Assassin's Creed Black. Sitä nyt ei julkaistu välttämättä E3:ssa, mutta me on silti siitäkin innoissani. Dragon Age on aivan huima fani, niin nyt saatiin uusi Dragon Age traileri. Siinä oli Morrigan, se tuli takais, aivan mahtavaa. Sekin on hieno juttu, ja siis aivan mahtavan monta peliä. Mie en pysty luettelemaan kaikkea tässä, ja anteeksi. Mutta te voitte selata YouTubeen, sieltä se kaikki löytyy. Ihan turha mie niitä tässä toistaisin. Vaikka toistinkin nyt jo pari, mutta kuitenkin. Suurin juttu varmaan, mikä E3:lla nyt ollut, on pelikonsolisota. Siis pelikonsolisota, sehän on ollut niinku päällä jo aika pitkään, voisi sanoa. Mutta monet sanoi, että tältä decadeiltä pelikonsolisota ratkesi nyt E3:ssa. Se todellakin ratkesi. Pleikka Nelonen sanoi niinku hintansa, niin se tuli... Done. Pelikonsolisodat ohi. Pleikka nelonen voitti. Näin sanotaan. Minulla ei ole sinänsä henkilökohtaista mielipidettä. Niin kuin minä en ole ikinä halunnut ottaa niin kuin kumpaakaan puolta itselleen, niin koska minä haluan pahoittaa sitä toista puolta. Niin kuin, mutta minulla on itselleni pleikka nelosta ei vielä ole. Niin tota, pleikkarilla minä olen itse niin kuin kasvanut. Että Xboxi ei ole tullut käytettyä. Mutta... Mie en ota mielipidettä, mutta tällä hetkellä näyttää siltä kaikkien mielestä, että Pleikka Nelonen voittaa. Ja siis, mie voin sanoa, mie ihmettelin, miten toi demo ei osunut minuun tuossa gameplayssä, mutta että mie itse, niinku Xbox One, se on niin ahdistava masina minulle, että tota, kun mie en ymmärrä vaan sitä systeemiä, että pitäisi olla yhden kerran 24 tunnin sisällä aina connectata nettiin, sen takia, että sä pystyt pelaamaan offline gameplay, niinku gamein, jos haluat, niin sun pitää connectata kerran 24 tunnissa vähintään internettiin. Se on yksi juttu, mikä minun tahdistaa. Mie en ymmärrä, miksi. Miksi tää pitää olla? Mitä järkeä? Nää ehkä mie en vaan ymmärrä. Ehkä jollakin on hyvä selitys tolle. Toivottavasti on. Jättäkää kommentti, jos on. Toinen juttu. Kun se Kinect on aina päällä. Siis... Joo, joku nyt on heti pätemässä. Siis mie tiiän, että sen voi pistää pauselle, mutta sitä ei voi sammuttaa. Se aina kuuntelee, se aina kattoo, se nauhoittaa, herra jumala. Miut vaan ahistaisi semmonen. En mie tiedä miksi, mutta niinku ei, Xbox One ei vaan oo miun juttu. Ja Xbox One on muutenkin vähän urheiluun painottuva. Sen kuvan, minkä mie sain, siis se oli se, kun esitteli Xbox One, niin se oli niinku TV, Sports. TV Sports. Niin kuin, se oli aika urheilupeleihin palannettava vissiin, jos minä saan oikein kuvan. Ja tota... sekin...
PS4 teki YouTube-videon, te en tuo kaikki olette varmaan nähnyt. Jos ette ole, niin menkää ihmeessä katsomaan. PS4 teki videon, missä ne näyttää, miten Pleikka nelosella lainetaan pelejä kavereille. Ja siinä on kaksi annua, ja toinen ojentaa niin kuin normaalisti sen pelikansi, niin kuin pelin sille toiselle, ja toinen sanoo kiitos. Se oli niin suora haista paska Sonylta tälle Microsoftille. Se oli niin oikeasti, se oli niin servaus tältä PS4:lta Xbox Oneille. Se on niin paha se video oikeesti. Menkää katsomaan, että on nähnyt. Se on oikeesti, mie nauroin sille niin pitkään, nauran yhä. Se on niin hyvä video. Mutta joo, gameplay alkaa olla aika lopussa itse asiassa. Jep, niin ei mulla enää mitään ihmeellistä asiaa. Mie ehkä kallistun Pleikka 4 puoleen, mutta sitä ei oikein tiiä. Vaikka Pleikka 4 on 100 halvempi, niin olihan viime kerralla tää Xbox oli halvempi satasella Pleikka 3. Niinku, ei sitä tiiä. Vielä ei vaan tiiä, kumpi voittaa. Mut aika suuri kannatus on Pleikka 4, niin sinänsä vois sanoa, että pelikonsolisota on ohi. Mut joo, hei, mä olin Joketsi ja kiitos kun katsoitte tän videon. Ei mulla mitään ihmeellistä asiaa, kunhan lörpätin, mut joo, kiitos, se on moro.